Joo, tässä taas. Aika mielenkiintoinen otsikko sinänsä, mitä Uusi Suomi sanoi, että ekonomistit sanoo, että työntekijöitä ei enää löydy maan rajojen sisältä. Eli Suomessa ei ole työntekijöitä. No, ekonomistilla on aina ollut vähän erikoisia näkemyksiä, mutta yleensä ne on kai hienosti koulutettuja ja muita ja pitäisi ymmärtää työmarkkinoita ja niin poispäin. Ja onhan tässä tavallaan totta. Suomessa ei löydy työntekijöitä kaikkiin paikoille. Kaikilla ei ole koulutusta tiettyihin töihin, taitoja, kykyä tehdä niitä ja niin poispäin. Tai sitten niitä ei ole paikalla, ne voi olla kaukana. Suomi on kohtalaisten pitkien etäisyyksien maa. Esimerkiksi sen takia joku Tanskan malli tai muu vastaava ei toimi. Kato karttaa, niin ymmärrät. Tanska on sellainen pienempi, tasainen maa korkeammalla asukastiheydellä. Suomi on vähän pidempi ja vähän suuremmat etäisyydet joiltain paikoilta. Ja niin poispäin. Ja sitten onko niillä kaikilla niin kuin se koulutusjuttu, koulutetaanko niille aloille ihmisiä, joihin tarvitaan työntekijöitä? Sekin on siinä ongelmalla. Ja samoin sitten eri alueilla, onko sitä maksettava palkka riittävä, että se houkuttelee tiettyjä ihmisiä? Ja vaikka se palkka olisikin, niin saako siihen, jääkö sitä käteen verotuksen jälkeen, jos se on kaukana jostain, että haluaisi joku muuttaa todella rahata perheensä ja kaikki muun työhön, jota ei välttämättä tiedä, että kestääkö se pitkään. Nykyään palkkatyö on muuttunut, se ei ole enää pitkiä, se on vaan silpputyötä. Että siinä voi olla hemmetin monen riski, jos sä otat tietyn työn vastaan. Ja sitten, että parin vuoden viestä ei pääsekään ja sitten on velkaa ja kaikkea muuta vastaavaa. Eli tämä on aika mielenkiintoinen sinänsä. Ja nyt niin kuin sanotaan, että työllisyystavoite ja muu karkaa yksinkertaisesti. Koska no, taloudellinen lama tai taantuma on tulossa, niin tämä ainakin hidastuu siinä, että Suomen taloudellinen tilanne ei olisi parempaa menossa. Mutta yleisesti minua vähän tietyllä tavalla huvittaa, tai no, tässä kaikessa huvittaa tämä tilanne. Ekonomistit sanoo tällaista, ja tottahan se on. Koska yrityksillä voi olla myös verotuksen ja muutakin, ei ole varaa maksaa niille palkkaa. Ne ei pärjää kilpailussa, varsinkin jos se on ulkomaisten kanssa. Koska Suomen verotus ja muu, niillä ei ole varaa maksaa työntekijöille paljon. Jos ne maksaisi enemmän, niin voi olla, ettei ne kestäisi siinä kilpailussa. Sitten taas, miten työntekijät katsoivat, että no, mulle ei jää käteen tuosta, en mä voi mennä ottaa työtä vastaan ja muuta. Ja sitten kaikkihan puhuu, että työllisyysedusta pitäisi luopua, että työttömyystuesta ja niin poispäin. No, on tuossa tietynlainen ajatus. Pakottaisi ihmiset menemään töihin. Mutta minkälaisia töihin? Tuleeko sillä palkalla toimeen ja muuta vastaavaa. Ja nytkin otetaan velkaa koko maailmalla ja niin poispäin. Eli tämä ei välttämättä ole ihan niin hyvin kuin kuvittelet. Vaikka työttömyystuet ja muut luovuttaisiin. Pitää muistaa se, kaikki ihmiset nykyaikana ei pysty enää työllistämään. Ei ole 100 vuotta sitten pystyt sille yksinkertaisemmat alhaisen älykkyyssomeron oman välissä. Sanoin, ota tuo kivi ja nosta noita tuohon. Ja toista tätä niin kuin nykyaikana automaatio ja kaikki muu on syrjäyttänyt tällaiset tehtävät. Se voi olla se yksi hyvin koulutettu ja älykäs toimeentekevä, joka tekee koneiden avulla sen 100 yksinkertaisen ihmisen työ. Ja tämä on mitä nyt tapahtuu. Eli jos sä poistat vaikka kaikki niin kuin työttömyystuet ja muut pienennettäisiin rajusti tai muita, se ei muutaisi tätä ongelmaa, koska on ihmisiä, joita ei vaan pysty työllistämään. Yhdysvaltain armeijassahan tämä keksittiin vuosilta sitten, laitettiin älykkyyssomäärä testi ja huomattiin, että niin, jos se sen 85 tai 83 riippuu mitä tilastoa käytät, niin alle tipahtaa. Siellä on laitonta värvätä sen alla olevia ihmisiä, koska niille ei löydy töitä, ne on vaaraksi itselleen ja muille. Me ei vaan löydetä työntehtäviä. Kuvittelet siitä, että nykyaikaisesta maailmasta löytyy työtehtäviä tällaisille ihmisille. Ei se ole niiden ihmisten vika, ne on vaan syntynyt sellaiseksi. Siinä on joku geenistä yhdistynyt, että se tietty määrä, älykkyysmäärä ei vaan riitä siihen. Ne voi olla ihan hyviä ihmisiä, ja jos ne saa yksinkertaisen työn, ne voi olla ihan ylpeitä ja tekee hyvin siinä. Mutta ei sitä voi kaikkea työllistää sillä tavalla. Ja jos sä otat oikeasti sen työttömyystuet ja kaikki muut pois. Tässä tapauksessa mä ymmärrän vasemmiston kannan. Tai vasemmalla olevien ihmisten kannan. Ihmisistä pitäisi huolehtia jotenkin. Mutta mitä tässä tekee? Siis meillä maan rajojen sisältä ei ole työllisiä ihmisiä. Joten ne, jotka yrittää tuoda niin kuin ekonomisesti, tuoda ulkomailta, ne työskentelee halvalla
ja huonoissa oloissa, koska ne rahat, jotka ne lähettää kotimaahan, riittää ostovoimaa. Siitähän oli, mitä se Viron tapahtuma oli, että virolaiset työmiehet pärjää Virossa suomalaisille palkalla. Ainakin jossain määrin. Jotkut sanoivat, että se alkaa vähän olla siinä rajalla jo, että ne alkaa palata kotimaahansa jossain määrin tekemään. Joten Suomi hakee kauempaa, yksi Uzbekistanista, mistä ne oli, mistä aiemmin puhuin, musta nyt tarkkaan, että siellä oli iso määrä laatottajia ja muita, haettiin sieltä. Samoin ulkomaisia maalareita ja muita, koska ne työskentelee pienemmällä palkalla. Ja joissain tapauksissa palkka tehdään alihankkijoiden kanssa. Niillä maksetaan omallassa maassa oleva iso, niin sanottu iso palkka, mutta Suomen palkkoihin se ei niin kuin tavoita. Eli tämähän on tilanne. Ja sitten suomalaiset köyhät ja työttömät joutuu taistelemaan palkoista tällaisen kanssa. Ja sitten ihmetellään, minkä takia meidän väestö on vähän ulkomaalaisvastaisia. Jos työttömyys kasvaa ja muita, nähdään, että valtio ja yritykset ottaa vain näitä ulkomaisia työntekijöitä, jotka tukee nälkäpalkalla ja muilla, koska sillä ne pärjää siinä omassa maassa. Täällä Suomessa katsotaan, pitää ne katsoa, että me ollaan köyhiä, mä en saa työtä vaikka kuinka yritän ja muita, ja mun ei kannata ottaa tätä työtä. Ja niin kuin sanoin, jos työttömyys, turva ja muu lopetetaan, ei se poista sitä ongelmaa, että iso osalla ihmisillä ei siltikään löydy töitä. Ja mitä luulet tapahtumaan siinä vaiheessa, jos otat työttömyysturva ja muu pois ja ihmiset ei silti saa työtä? Eikä pysty, vaikka ne etsisi kuinka ja menisi, niin silti ei löydy työtä. Mitäs luulet niiden ihmisten tekemään siinä vaiheessa? Etelä-Afrikassa niitä työttömiä, kun tuli ulkomailta ja muita sisämme, ne ruhtui ryöstelemään ja aiheuttamaan ongelmia ja muita. No siellä harvemmin kuolee kadulle kylmyyteen, niin kuin Suomessa. No Suomessa se luultavasti tapahtuisi. Siitä tulee melkoinen sotku. Varsinkin jos nuoria miehiä kaudella, jotka tulee vihaisesti turhautuneeksi ja muita, niin sitten hommasta tuleekin tosi mielenkiintoinen. Eli palataan vuosisatojen takaisin tilanteeseen, esimerkiksi mitä anarkiaan muihin aikoihin, mitä oli. Yhdysvalloissakin oli niitä, että ihmiset tappoi toisiaan siinä, että saadakseen resursseja ja muita. Tai kato Afrikkaa, valtava väestöräjähdys eikä tarpeeksi töitä. Tai lähitä. No lähidässä sitä rauhoittaa öljyllä, pystyy tukemaan hyvinvointiyhteiskunta. Yhteiskunta, jossa maksetaan sitä, että ollaan rauhallisia. Suomessakin sitä tehdään niin kuin työttömyys tuen ja muiden muodossa. Mutta niin kuin sanoin, vaikka ne lopetettaisiin, niin kaikille ihmisille ei löydy töitä. Eikö tämä ole nimenomaan siitä se merkki? Mutta sekä oikeisto ja vasemmisto ei puhu näistä ongelmista, koska yksinkertaista ratkaisua ei ole olemassa. Tämä tulee päättymään melkoiseen sotkuun. Ja pahemmaksi se vaan menee. Tässä kaikki. Jatkuu.